had the mobiles turned on for 6 months and exposed them to various cell surfaces. This is the beginning of a tumor. This is the brain. You start to get the picture. It's pretty ugly. You launch in a few days, don't you? What are you going to do? Launchaus tapahtuu, kuten oli suunniteltu, ja tiedotus lähtee käyntiin välittömästi. After how many hours of use? 400 to 500. Eläinten aivosolututkimus 50 päivän kuluttua paljasti, että jopa 2% rottien aivosoluista oli kuollut tai kuolemassa. Vittu, Petri. Miten tää on mahdollista? Mikä se on? Satu Rossi. Voidaanko olla varmoja, ettei se puhu? Salassapitosopimus sulkee sen suojaa. Mä en halua vaarantaa satojen tuhansia ihmisten henkeä. Mä en tässä nyt ketään tappamassa olla. Kehitetään jotakin yksiköitä, jossa on näkyvä akkuja. Viallisia akkuja, sitä on käytetty ennenkin. Had I known that this phone was lethal, I would never have conducted tests using live animals. This is a simulation as to what would happen to a man's genitals if he were to keep the unit in his pocket while using a headset. Musta järjestää se poikia koko loppuelämäksensä, jos sä iskut tästä. Kolme kirjainta. M. D.